Herra, kiitos siitä, että saadaan siunata sana, johon käymme, Jeesus. Kiitos siitä, että tämä sana saako, Herra, kirkastaa sinua. Jeesus, me pyydetään, että sun pyhä henkesi, Jeesus, on täällä meidän keskellämme, Jeesus, kirkastamassa sinusta, Jeesus. Sun pyhä henkesi on meidän keskellämme todistamassa, Jeesus, sinusta. Pyhän hengen tehtävä on todistaa, että Jeesus on elävä tänäkin iltana ja kiitos Jeesus siitä, mitä kaikkea voit tehdä meidän keskellämme, Herra, sun pyhän henkesi kautta. Tule pyhä henki meidän keskellemme ja tee, Herra, meidän kauttamme kaikkia niitä asioita, Jeesus, mitä sinä haluat tehdä meidän keskellä. Jeesus, me halutaan, että sinä tulisit koroitetuksi, että sinä tulisit, Herra, kirkastetuksi. Jeesus, tänäkin iltana, koska sinä olet meidän vapahtajamme. Jeesus, sinä olet meidän syntiemme sovittaja, Jeesus. Kannoit kaikki meidän syntimme, Herra, ristin puulle, Jeesus. Vain sinun nimesi kautta voi saada synnit anteeksi ja, Herra, iankaikkisen elämän. Kiitos siitä, että tästäkin pyhä henki haluaa tänä iltana todistaa. Herra, kiitos siitä, että tänä iltana Jeesus voi ottaa vastaan sinut pelastajana. Herra, saada syntinsä anteeksi tänä iltana. Voi ottaa, Herra, sinun pyhän henkesi vastaan. Jeesus, sinä voit kastaa ja täyttää pyhällä hengellä. Herra, ensimmäistä kertaa tai kymmenennettä tai sadannetta kertaa. Herra, kiitos siitä, että tänään sinä voit parantaa, Herra, jonkun. Herra, kiitos siitä, että tänään sinä voit, Herra, vapauttaa jonkun, Herra, sellaisista siteistä ja kahleista, mitkä ovat sitoneet ja vapauta täysin ja anna tulevaisuuden ja toivon. Jeesus, kiitos siitä, että kaikki on tänä iltana mahdollista, koska Jeesus, sinä olet täällä meidän keskellämme. Ja Herra, sinä voit tehdä asioita, Herra, ylitse meidän ymmärryksemme. Herra, sinä et ole sidottu meidän järkeemme, et ole sidottu meidän mielikuvitukseen, ymmärryskykyyn, vaan Herra, sinä olet tämän maailmankaikkeuden luoja. Herra, sinä olet kaiken tehnyt, pidät kaikkea yllä ja koossa. Ja Herra, kaikki on sinussa. Jeesus, kiitos siitä, että Herra, saamme koroittaa, Herra, ja ylistää sinua tänään. Jeesus, ole meidän kanssamme ja anna, Herra, tämän sanan kautta, Jeesus, anna jotain sellaista, Herra, kuulijoiden sydämeen ja ymmärrykseen, joka voi kantaa, Herra, tulevaisuuteen. Herra, kiitos siitä, että annat sanan vaikuttaa, annat sen olla sinun yliluonnollinen, Herra, sanasi siemen, joka kantaa hedelmää. Saa, Herra, aikaan hyviä asioita. Herra, olet sanonut sanassasi, että et ole turhaan lähettänyt sanasi, vaan saat sanasi kautta, Herra, aikaan sen, minkä vuoksi olet sen lähettänyt. Herra, kiitos siitä, että tänäänkin sana saa tehdä työtä, Herra, meidän jokaisen sydämessä. Anna pyhän hengen, Herra, auttaa meitä ymmärtämään sanasi. Jesuarelemassaide, fertaramassaide. Herra, kiitos siitä, että kun käymme, Herra, sitten sanan jälkeen loppukokoukseen, niin Herra, anna, Herra, rukouspalvelujen kautta, Herra, sinun armolahjojesi toimia. Herra, kiitos siitä, että kosketat ihmisiä sinun pyhällä hengelläsi. Siunaa meidän, Herra, loppukokous, Jeesus. Kiitos siitä, että annat, Herra, sinun kosketuksesi virtailla, Herra, ihmisten elämään kaikilla niillä tavoilla, mitä he, Herra, sinulta odottavat. Jää, Jeesus, siunaamaan. Tule, pyhä henki, meidän keskellemme Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Niin kuin Jaska sanoi tuossa alkuspiikissään, niin me eletään helluntain odotusta ja niinhän se aina kerran vuodessa tapahtuu, että on tämä kesäkuun alku, toukokuun loppu ja sitten me aina muistellaan, että mitä silloin helluntaina tapahtuikaan. Ja helluntainahan tapahtui, niin kuin Jakob jo kertoi, että kun pääsiäisenä Jeesus oli kuollut meidän syntiemme puolesta ja puhdistanut meidät. Me saadaan uskoa tuohon pääsiäisen sanomaan, että Jeesus tänäänkin antaa syntejä anteeksi. Niin sitten opetuslapset jäivät odottamaan Jeesuksen lupauksen täyttymistä, koska Jeesus oli sanonut opetuslapsille, että mä haluan teidän menevän kaikkeen maailmaan kertomaan minusta.
ja tekemään niitä samoja asioita, joita mä tein maan päällä. Mutta älkää lähtekö ilman voimaa. Ja opetuslapset oli sen verran kuuliaista porukkaa, että he jäivät odottamaan, että tuo voima tulisi heidän yllensä. He eivät lähteneet omilla voimillaan puskemaan, ei omilla viisaudella, eivät yrittäneet vallata maailmaa, vaan he tiesivät sen, että ainoastaan Jeesuksen antama Pyhän Hengen voima voi varustaa heidät arjen keskelle. Ja tuota samaa voimaa me tarvitaan tänä päivänä. Meillä ei ole koskaan ollut niin viisaita johtajia, hengellisiä, niin kuin viisauden, inhimillisen viisauden kautta hengellisiä johtajia kuin nykypäivänä. Meillä ei ole koskaan ollut seurakunnissa enemmän tietotaitoa kuin nykypäivinä. Meillä ei ole koskaan ollut niin paljon seurakunnan johtajat ja vastuuhenkilöt opiskelleet inhimillisiä asioita kuin nykypäivänä. Mutta me huomataan, että jos meiltä puuttuu Pyhän Hengen voima, niin me ei voida yhtään mitään tämän ajan keskellä. Seurakuntien jäsenluvut ja hengellinen herännäisyys menee jatkuvasti alakanttiin. Ja se ei ole kiinni siitä, etteikö meillä olisi inhimillistä osaamista ja viisautta, vaan se on kiinni siitä, että Pyhä Henki ei saa meidän kauttamme vaikuttaa tämän ajan keskellä. Ja jos ei me saada kokea uudelleen ja uudelleen Pyhän Hengen täyteyttä, niin tuo kurssi ei muutu mihinkään. Mutta ei tarvita kuin yksi Pyhän Hengen kosketus yksilönä sun elämään, seurakuntien elämään, kirkkokuntien elämään, kansakuntien elämään. Niin tuo yksi Pyhän Hengen vuodatus voi muuttaa yhtäkkiä alaspäin menevän trendin. Niin, että alkaa tapahtua jotain, jonka kautta Jeesus saa koskettaa. Ja sen takia on hyvä ainakin kerran vuodessa helluntaita juhlia. Mutta toivottavasti me helluntailaisina voitaisiin muistaa se aina koko vuoden ajan, miksi Pyhä Henki lähetettiin. Tänä iltana mä haluan puhua siitä, että minkälaisia vertauskuvia Raamattu antoi Pyhästä Hengestä, ja mitä me voidaan tänä iltana jokaisen meidän elämässämme noiden vertauskuvien kautta oppia. Jeesushan sanoi Pyhästä Hengestä seuraavalla tapaa. Ja tämä kohta löytyy Johanneksen evankeliumin 3. luvusta ja jakeesta 8. Jeesus sanoi näin. Tuuli puhaltaa missä tahtoo ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee? Niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Raamattu antaa hyvin mystisen kuvan Pyhästä Hengestä. Raamattu kuvaa Pyhää Henkeä tavalla, joka jättää tosi mysteeriseksi sen, että kuka hän on, mitä hän tekee ja millainen hän on. Ja ehkä juuri sen takia Raamattu puhuu Pyhästä Hengestä vertauskuvien kautta, jotta me voitaisiin ymmärtää Pyhän Hengen toimintaa. Ensiksi ihan muutama perusasia, jos et tiedä Pyhästä Hengestä perusasioita. Raamattuhan opettaa, että meillä on kolmiyhteinen Jumala. Eli meillä on Isä, Poika ja Pyhä Henki, joka on yksi Jumala. Ja nyt kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika, Pyhä Henki, he ovat keskenään yhtä. Eli kun me puhutaan tänäkin iltana Pyhästä Hengestä, niin sun on turha tulla mulle sanomaan, että miksi täällä nyt Pyhää Henkeä painotetaan eikä puhuta Jeesuksesta, koska ei Pyhä Henki tee mitään muuta kuin kirkastaa Jeesusta. Eli kaikki mitä Pyhä Henki tekee, niin siinä on koko ajan läsnä myös Isä ja Poika. Ei Pyhä Henki voi tehdä mitään ilman, etteikö Isä ja Poika olisi koko ajan mukana siinä toiminnassa. Ja näin Jeesus myös opetti. Jeesus sanoi opetuslapsille, että kun mä menen taivaaseen, mä lähetän Pyhän Henkeni teidän jokaisen kanssa olemaan maailman loppuun asti. Ja nyt tämän Pyhän Hengen tehtävä on kirkastaa minua.
Eli kun me puhutaan Pyhästä Hengestä, me puhutaan siitä, että miten Jeesus tekee asioita henkensä kautta meidän elämässä ja meidän keskellä. Eli tämä on ihan perusjuttu. Ja nyt myös on tärkeää tietää, että kun me puhutaan Isästä, Pojasta ja Pyhästä Hengestä, jotka ovat yksi Jumala, kolmiyhteinen Jumala, niin he ovat keskenään samanarvoisia. Ei ole niin, että Isä on ylimpänä ja sitten Poika seuraavana ja Pyhä Henki on alimpana. Ei samassa ykseydessä voi olla keskenään eriarvoisia persoonia. He ovat yhtä, he ovat samanarvoisia, he ovat kaikki ikuisia, aina olleet ja aina tulevat olemaan, ja he ovat yhtä. Tämä on tämmöinen perusasia Pyhästä Hengestä. Ja nyt kun Raamattu kuvaa Pyhää Henkeä, jonka tehtävä on kirkastaa Jeesusta, niin Raamattu antaa Pyhästä Hengestä vertauskuvia, joiden kautta me voidaan ymmärtää, että mikä tuo mystinen Pyhä Henki on. Ja mä kerron sulle tänään kolme vertauskuvaa, joita Raamattu käyttää, mutta niitä on enemmänkin. Mutta nämä on nyt kolme tähän iltaan, ja niiden kautta sä voit jotain oppia Pyhästä Hengestä sun elämääsi. Ensimmäinen vertauskuva, mitä Raamattu käyttää, löytyy jo ihan sieltä ensimmäisen Mooseksen kirjan luvusta 2 ja jakeesta 7, jossa puhutaan siitä, kun Jumala loi ihmisen. Ja nyt kun Jumala loi ihmisen, niin täällä Raamatun kohta sanoo näin: silloin Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen. Ja niin ihmisestä tuli elävä sielu. Ensimmäinen vertauskuva, jota Raamattu käyttää Jumalan hengestä, oli elämän henkäys. Jumala puhalsi ihmisen sisimpään ja ihmisestä tuli elävä henki. No nyt me tiedetään, että kun ihminen lankesi syntiin, niin tuo yhteys, jonka Jumala oli hengellään elävöittänyt ihmisen sisimpään, niin syntiin lankeemuksessa se katkesi. Paavali sanoo korinttolaiskirjeessä, että joka on Jeesuksen ottanut, niin hänestä tulee samaa henkeä Herran kanssa. Mutta nyt tuo yhteys katkesi syntiin lankeemuksessa. Ja sitten me huomataan Vanhan testamentin sivuilta, miten tuo ihmisen sisin lähti turmeltumaan. Ja enää ei ollutkaan niin, että se Jumalan puhaltava elämän henki olisi ollut yhteydessä Isän kanssa, vaan se lähti turmeltumaan siten, että Jumalan piti uudelleen ennustaa, että hän antaa uudelleen hänen henkensä meidän sisimpäämme, joka mahdollistaisi sen, että tämä yhteys olisi taas uudelleen kunnossa. Jos sä koet sisimmässäsi sellaista tyhjyyttä tai yhteyden puutetta taivaaseen, niin kyse on siitä, että Jumalan pitää saada jälleen uudelleen puhaltaa elämän henki sun sisimpääsi. Niin että sä voit kokea, että sun sisimpäsi alkaa jälleen elämään ja hengittämään taivaan kanssa yhteydessä. Ja nyt tämä ennustus, jossa Jumala lupasi ennallistaa tämän yhteyden, löytyy Hesekielin luvusta 36 ja jakeesta 26. Jumala oli ensiksi alussa antanut ja puhaltanut elämän hengen, mutta sitten se oli yhteys katkennut. Ja nyt Jumala uudelleen ennustaa: minä annan teille uuden sydämen ja teidän sisimpäänne uuden hengen. Minä otan teidän rinnastanne kivisydämen pois ja annan tilalle elävän sydämen. Minä annan henkeni teidän sisimpäänne
ja ohjaan teidät seuraamaan säädöksiäni. Eli Jumala ennusti jo, että tulee päivä, jolloin mä uudelleen puhallan teidän sisimpäänne elävän hengen. Ja milloin tämä tapahtui? Raamattu kertoo, kun tullaan sitten Uuden testamentin puolelle, kuinka Jeesus, kun hän oli vaeltanut elämänsä, oli mennyt pääsiäisenä ristille ja sovittanut ihmiskunnan synnit ja opetuslasten synnit. Opetuslapset Jeesuksen seuraajina olivat Jeesuksen omia, ja kun Jeesus nousee kuolleista, niin alkaa uusi liitto hänen veressään. Ja mitä tapahtuu, kun Jeesus tapaa nämä opetuslapsensa ensimmäisen kerran? Hän täyttää tuon lupauksen, joka Vanha testamentti oli antanut Hesekielin kirjassa. Johanneksen evankeliumissa luvussa 20 ja jakeessa 22. Jeesus ilmestyy ylösnousemuksensa jälkeisenä tai samana päivänä. Ja sitten täällä sanotaan, tämän sanottuaan hän puhalsi heidän päällensä ja sanoi heille, ottakaa pyhä henki. Ajattele tuo tilanne. Jeesus ja opetuslapset on siinä ylösnousemuksen jälkeen samana iltana. Ja Jeesus puhaltaa, ottakaa vastaan pyhä henki. Eikö ole ihan samanlainen kertomus kuin Mooseksen alkukirjassa, jossa Jumala muovailee ihmisen ja puhaltaa hänen sisimpäänsä elävän hengen. Ja nyt Jeesus antaa uudelleen tuon saman pyhän hengen, joka oli poistunut ihmisen sisimmästä syntiin lankeemuksessa. Ja niin nuo opetuslapset saavat kokea, miten jälleen yhteys luodaan taivaan kanssa. Heidän sydämeensä tulee Paavalin termein lapseuden henki. Paavalin termein tulee isän antama henki, joka huutaa Appa isä. He saavat kokea tuon tuhansia vuosia katkenneen yhteyden isän kanssa uudelleen. Ihan niin kuin jotain samaa, mitä Antti koki silloin yöllä. Kokea, että isä on tullut sydämeen. Ajattele, minkälaista vertauskuvaa Raamattu käyttää pyhästä hengestä. Raamattu käyttää elämänhenkäys-termiä. Jos sä koet, että sun sisimmästäsi puuttuu jotain. Olitpä sä uskossa tai et, uskovakin voi alkaa menettämään sitä yhteyden tunnetta. Jos uskovan elämään tulee paljon erilaisia asioita, jotka täyttää hänen sisimpänsä, niin uskovakin voi menettää sen yhteyden kokemisen isän kanssa. Tänä iltana Jeesus haluaa taas puhaltaa sun sisimpääsi uudelleen tuota elämän henkäystä, niin että sun sisimpäsi saisi täyttyä tuolla lapseuden hengellä, jossa sä voit kokea taas sitä voimakasta yhteyttä isän kanssa. Niin että sun sisimmässäsi on tunne, että sinä ja Herra olette yhtä. Niin että sä koet, että sä oot taas saapunut kotiin. Puhumattakaan, jos et sä ole Jeesusta ottanut vastaan elämääsi. Jos et sä ole Jeesusta ottanut elämääsi, niin mikään muu asia ei voi täyttää sun sisimpääsi samalla tapaa kuin tulla isän luokse Jeesuksen syntien anteeksi antamisen kautta. Ja silloin pyhä henki tulee sun sisimpääsi ja sä saat kokea, että miten sä oot saapunut kotiin. Sieltä, mistä ihmiskunta on poikennut pois, isän yhteydestä. Eli elämän henkäys oli pyhän hengen tärkeä ja ensimmäinen vertauskuva. Ja nyt kun Raamattu käyttää tätä
elämän henkäystermiä, niin me ymmärretään, että se on jatkuvaa hengittämistä. Että sä et voi pysyä hengellisesti elossa, ellet sä hengitä jatkuvasti taivaallista yhteyttä. Sen takia Paavalikin sanoo kolossalaiskirjeessä 3. luvun alussa, että meidän elämämme on kätkettynä Kristukseen, joka on taivaassa. Hän on koko meidän elämämme. Jos sä alat hengittämään tätä maailmaa, niin tätä maailmaa hengittämällä uskovalle käy niin kuin delfiinille, joka alkaa hengittämään veden alla. Jos et tiennyt, niin delfiini on nisäkäs ja ei se voi hengittää vettä, kun sillä ei ole kiduksia. Delfiini on tarkoitettu hengittämään ilmaa, samaten kuin muut valaat, nisäkkäät. Ja samalla tapaa uskova, vaikka me eletään täällä ikään kuin pinnan alla, sä et voi alkaa hengittämään tätä maailmaa, koska sun hengellinen minäsi kuolee sitä kautta. Sen takia meidän tulisi aina hengittää meidän taivaallista elämäämme Kristuksessa, niin että meillä on päivittäin se yhteys Isään meidän sisimpämme kautta. Tämä on Pyhän Hengen tärkein vertauskuva Raamatussa. Hengitä häntä. Hengitä häntä niin kuin ilmaa päivittäin. Ja silloin sun hengellinen elämäsikin pysyy hyvässä voinnissa. Sitten toinen vertauskuva, jota Raamattu käyttää Pyhästä Hengestä, oli tuli. Ja tämä tuli on jo Vanhassa testamentissa Pyhän Hengen vertauskuva. Muista, kun Uuden testamentin kirjoittajat kirjoittivat evankeliumeita ja kirjeitä, eivät he tienneet kirjoittavansa Uutta testamenttia, vaan he kirjoittivat tämän Vanhan testamentin jatkumoa. He käytti samoja termejä, mitä Vanha testamentti oli käyttänyt. Siksi Vanha testamentti auttaa meitä ymmärtämään monenlaisia asioita myös Uudessa testamentissa. Ja nyt kun Uusi testamentti puhuu Pyhän Hengen tulesta, meidän on katsottava, mitä Vanha testamentti puhui Pyhän Hengen tulesta. Ja Vanha testamentti käyttää Pyhän Hengen tulesta muun muassa seuraavanlaisia ilmaisuja. Otetaan vaikka Jesajan kirjasta luvusta 4 ja jakeesta 4, jossa kirjoitetaan näin. Kun Herra on huuhtonut pois Sionin tyttärien lian ja poistanut Jerusalemista sen verivelat oikeuden hengellä, puhdistavalla hengellä. Ja nyt kun Jesaja kirjoittaa, että Jumala poistaa nämä synnit tällä puhdistavalla hengellä, niin englanninkielinen Raamatun käännös esimerkiksi sanoo, että burning spirit. Kuinka moni ymmärtää englantia sen verran, että tietää mitä burning tarkoittaa? Se tarkoittaa polttavaa henkeä. Eli Jesaja sanoo, että Jumala tulee puhdistamaan omansa Pyhän Hengen polttavalla tulella. Ja Jesaja käyttää myös toisen kerran Pyhästä Hengestä tulitermiä, kun hän sanoo, Jesaja 33 ja 11, siellä Jumala sanoo, minun henkeni syö teidät kuin tuli. Nyt kun me hypätään Uuteen testamenttiin, niin Raamattu käyttää Pyhästä Hengestä myös samaa tulitermiä. Esimerkiksi Matteuksen evankeliumissa luvussa 3 ja jakeessa 11, siellä Johannes Kastaja puhuu Jeesuksesta. Johannes sanoo, minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta minun jälkeeni tulee toinen, joka on minua väkevämpi.
Minä en kelpaa edes riisumaan kenkiä hänen jalastaan. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Jeesus sanoi itse myös Luukkaan evankeliumissa 12 ja 49, tulta minä olen tullut tuomaan maan päälle, ja kuinka toivonkaan, että se olisi syttynyt. Mitä tämä siis Jeesuksen ja Johanneksen käyttämä tuli kuvastaa pyhässä hengessä puhuttuna? Siinä puhutaan siitä pyhän hengen työstä, joka puhdistaa ihmisen. Tänäkin iltana pyhä henki haluaa saada meissä aikaan sitä vaikutusta, jossa tuli alkaa polttamaan meidän sisimmästämme käsin paljastaen erilaista kuonaa meidän elämässämme. Jeesus sanoi, että pyhästä hengestä, että pyhä henki tulee ja se näyttää todeksi maailman synnin. Pyhä henki haluaa tänäkin iltana olla tuli meidän elämässä. Tuli, joka saa meidät näkemään, mitä vääriä asioita meidän tulisi laittaa pois. Jokaisen meidän elämässä on erilaisia syntikysymyksiä. Jokaisen meidän elämässä on erilaisia asioita, jotka eivät kuulu uskovan elämään. Ja pyhä henki haluaa paljastaa ne, miksi? Sen vuoksi, että me tehtäisiin parannusta ja saataisiin meidän synnit anteeksi Jeesuksen veressä. Pyhä henki on polttava tuli. Kun Jumalan pyhän hengen polttava tuli saa alkaa vaikuttamaan meidän keskellämme, joskus se voi olla niin konkreettista, että ihmiset saattavat vaan alkaa kokemaan kirkkorakennuksessa valtavaa tarvetta tehdä parannusta eri asioista. Kun pyhä henki alkaa näyttämään asioita, joista tehdä parannusta, niin silloin ihminen ei pääse niistä muuta kuin tekemällä parannusta. Ja Raamattu sanoo, että Jumalan mielenmukainen parannus on aina elämäksi. Jos sä koet tänä iltana, että pyhä henki osoittaa sun elämässä asioita, mitkä ei kuulu sinne, se on sinun elämäksi. Sen takia, että tulisit Jeesuksen luokse ja Jeesus puhdistaisi sinut verellään ja vapauttaisi, polttaisi pois kaiken tuon kuonan. 2000 vuoden aikana on ollut valtava määrä herätyksiä maan päällä. On tunnettuja herätyksiä ja sitten on tuntemattomia herätyksiä, on paikallisia herätyksiä, on ollut maanlaajuisia herätyksiä ja on mielenkiintoista lukea noista erilaisista herätyksistä. Mä tykkään, mulla on monta kirjaa, missä käsitellään erilaisia herätyksiä. Niitä on ollut kaikkien kirkkokuntien keskellä. Helluntai-herätys syntyi 100 vuotta sitten, kun Jumalan tuli sen aikaisten kirkkokuntien keskelle. Ja sitten kun näitä hengellä täyttyneitä ei hyväksytty enää vanhoissa kirkkokunnissa, niin oli pakko synnyttää uusi herätysliike, kirkkokunta. Helluntailaisuus syntyi siten. Mutta ei me helluntailaiset olla ensimmäisiä ja ainoita hengellä täytettyjä. Niitä on ihan sieltä Jeesuksen taivaaseen menosta alkaen. Helluntaina tuli ensimmäinen voimakas herätys ja siitä lähtien herätyksiä on ollut siellä täällä. Me muistetaan vaikka ylivainioherätykset, jotka oli 40 vuotta sitten. Tai ei kaikki muista, mutta ne, jotka oli elossa silloin. Ja nyt kun näitä herätyksiä lukee ja tutkii, niin tämä Jumalan tuli näkyy aina siellä. Miten Jumalan tuli tulee niihin tilaisuuksiin
ja kuinka ihmiset itkien haluavat tehdä parannusta, kun Jumalan tuli alkaa polttamaan sydämessä vääristäkin asioista. Ja mä haluan teille esimerkkinä lukea, miten tämä Jumalan tuli vaikutti John Wesleyn aikaisessa herätyksessä. Kenelle oli tuttu nimi John Wesley? Kaikki joutuu nostaa käden ylös, ettei osoittautuisi yleissivistyksessä olevia aukkoja. John Wesley oli 1700-luvulla elänyt anglikaani. Ja nyt Jumalan pyhä henki voiteli hänet niin voimakkaasti, että Englannissa alkoi valtavat herätykset, erityisesti työväestön keskellä. John Wesley kävi saarnaamassa tehtailla, siellä kaduilla, kujilla, toreilla, ja tavallinen väki tuli kuulemaan John Wesleytä. Hänen kauttaan syntyi sitten metodismi 1700-luvulla. Mutta John Wesley piti päiväkirjaa. Ja ne on mielenkiintoista luettavaa ne päiväkirjat näistä kokouksista. Ja mäpä luen teille pienen pätkän tuosta päiväkirjasta, jossa kerrotaan Jumalan pyhän hengen tulen vaikutuksesta. Miten ihmisistä poltetaan kuonaa pois. Ja tämä päiväkirjamerkintä on vuodelta 1759 heinäkuun 14. Ja John Wesley kirjoittaa näin. Herra oli mahtava läsnäolossaan. Hän kertoo siis sana kokouksistaan. Enemmän kuin 20 ihmistä koki parannuksen teon tarpeen. Useat vaipuivat maahan, jotkut näyttivät kuolleilta, toiset kuoleman tuskassa. Väkivaltaisten ruumiillisten kouristusten kaikissa ilmaisussa siellä oli suurta itkua, rukouksen tuskaa, sekoitettuna syvään ja kuolettavaan voihkinaan joka puolella. Niin kova oli näiden ihmisten synnin tuska. Ajattele, jos Jumala antaa tällaisen ilmapiirin vaikka Suomeen, että ihmiset kokee näin voimakasta synnin tuskaa, niin silloin varmasti voidaan todeta, että Jumalan tuli on kuonaa polttavana tullut läsnä. Sitten hän kirjoittaa pari päivää myöhemmin toisesta kokouksesta. Tekstini oli omata jumaluuden ulkokuori, mutta kieltää sen voiman. Kun uskonnollisuuden voima tuli puhutuksi, Jumalan läsnäolo täytti paikan ja kurjat syntiset tunsivat kuoleman tuomion sieluissaan. Minkä hädän äänen kuulinkaan? Isot määrät heistä, jotka itkivät, olivat miehiä, mutta joitakin naisiakin oli jo muutamia lapsia, ja he tunsivat saman kaikkivaltiaan hengen voiman ja tunsivat vajoavansa helvettiin. Tämä aiheutti sekoituksen erilaisia ääniä, jotkut kiljuivat, jotkut karjuivat. Yleisintä oli kovaääninen hengittäminen, niin kuin henkilö puoliksi kamppailisi ja haukkoisi elämästään. Ja todellakin useimmat itkut olivat kuin kuolevan olennon. Suuret joukot nyyhkyttivät ilman mitään ääntä. Toiset vaipuivat maahan kuin kuolleet, jotkut vaipuivat hiljaisesti, toiset äärimmäisessä kivussa ja rajussa tärinässä. Se, mitä Jumalan pyhän hengen tuli, voi saada yksilön sisimmässä aikaan. Parannuksen teon tarpeen. Mä luulen, että kaikki me ollaan samaa mieltä, että sitä me tarvitaan tämänkin päivän Suomessa. Sitä tarvitsen minä, sitä tarvitset sinä ja sitä tarvitsee koko tämä aika. Niin, että ihmiset voisivat tehdä parannusta ja etsiä Jumalaa.
Mutta sitten vastakohtana Raamattu käyttää Pyhästä Hengestä vertauskuvaa vesi. Puhutaan tulesta, mutta sitten puhutaan vedestä. Ja nyt Vanha testamentti puhuessaan Pyhästä Hengestä sanoo muun muassa Jesajan kirjassa 44 ja 3 näin. Sillä minä vuodatan vedet janoavaisten päälle ja virrat kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunaukseni sinun vesojesi päälle. Ja Hesekielin luvussa 47 ja 1 on tunnettu kohta. Sitten hän vei minut takaisin temppelin ovelle ja katso, vettä kumpusi temppelin kynnyksen alta. Ja sitten jatkuu jakeessa 9. Ja kaikki elolliset, kaikki jotka liikkuvat, virkoavat elämään kaikkialla, mihin tämä kaksoisvirta tulee. Ja nyt kun Jeesus nousee julistamaan Johanneksen 7. luvussa, Jeesus huutaa tätä veden vertauskuvaa hyväksi käyttäen. Kenellä on jano, tulkoon minun tyköni ja juokoon. Ja Raamattu sanoo, tällä Jeesus tarkoitti Pyhää Henkeä, jonka hänen omansa tulisivat saamaan. Jeesus sanoi, joka uskoo minuun, hänen sisimmästään kumpuavat elävän veden virrat. Eli jos Pyhän Hengen tuli saa aikaan ihmisessä sen, että hän näkee parannuksen teon tarpeen, niin sama Pyhä Henki haluaa virvoittaa sinut Jeesuksen omana niin, että tuon kuivuuden keskeltä alkaa kumpua vaan elävän veden virrat, joista Raamattu sanoo, että ne saa elämään kaiken, joka oli kuollutta. Ajattele sunkin elämässäsi, jos on jotain kuolleita asioita. Ne voi olla unelmia, haaveita, toiveita, ihan mitä tahansa asioita, mille sä olet jo sisimmässäsi kuollut, niin Pyhän Hengen elävät virrat voi saada yhtäkkiä elämään sun hengellisen elämäsi. Se kuivuus, jossa olet elänyt erämaassa, ei tarvita kuin yksi Pyhän Hengen kosketus. Ja sä lähdet täysin eri ihmisenä Pyhän Hengen virvoittavan vaikutuksen myötä. Eli kun monesti kuulee uskovien väittelevän jopa, että onko Pyhän Hengen aito toiminta sellaista, että itketään tuhkassa ja tehdään parannusta, vai sitä, että iloitaan valtavasti, niin ei meidän tarvitse valita jompaa kumpaa, vaan Pyhä Henki on molempia. Pyhä Henki on se, joka saa sut itkemään Jumala edessä pahoja tekojasi, ja samalla sekunnilla se valtava itku voi kääntyä Jumalan valtavan rakkauden osoitukseksi, jossa tuli ja vesi Pyhän Hengen vertauskuvina voi toimia sun elämässäsi. Ajattele, tällainen on Pyhä Henki. Ja nyt vielä loppuun luen sulle, mitä tämä John Wesley kirjoitti päiväkirjassaan tästä Jumalan Pyhän Hengen virtojen vaikutuksesta. Hän kirjoittaa näin erään tapaamisen kokouksen jälkeen. Olimme pian kutsuttuina pihaan, missä Patty Jenkins oli niin ylitse vuodatettu Jumalan rakkaudesta, että hän vajosi maahan ja oli kuin suloisessa unessa, paitsi että hänen silmänsä olivat auki. Välillä hän vahvistui ilmaisemaan hiljaisella äänellään iloa ja ylistystä, mutta sanoja ei tullut ilmaisemaan sitä, mitä hän koki. Usein hän nauroi samalla, kun hän näki Herran kirkkauden. Pian istuttuani hänen viereensä Jumalan henki täytti minunkin sieluni samalla siunauksella.
Tätä oli hänen kokemuksessaan Jumalan virvoittava pyhä henki. Ja tänään me palvotaan samaa Jeesusta, joka tänäänkin haluaa pyhän henkensä kautta liikkua meidän keskellä. Me halutaan rukoilla tähän lopuksi ja etsiä Herran kasvoja. Koska se, mitä me tarvitsemme jokainen, on pyhän hengen tuoretta täyteyttä. Jos sä olet kokenut pyhän hengen täyteyden joskus 10 vuotta tai 50 vuotta sitten, niin se on sama kuin 10 vuotta sitten juotu vesipullo. Se ei tänään paljoakaan lämmitä. Me tarvitaan Paavalin ohjeistuksen mukaan täyttyä jatkuvasti tuoreella hengellä. Me tarvitaan päivittäin täyttyä Herran läsnäolosta, joka tulee sieltä meidän omista rukous- ja raamatun lukuhetkistä. Mutta niitä voi tapahtua myös meidän yhteisissä kokoontumisissa, jossa me saadaan yhdessä rukoilla ja odottaa, että Herra virvoittaa minun ja sinun sisintä. Noustaan yhdessä rukoilemaan ja jäädään kohtaamaan Herraa. Ja sä voit kohdata Herraa siellä sun penkissäsi, tai sitten jos sä haluat, että sun puolesta rukoillaan, niin saanko mä pyytää, että rukouspalvelijat tulevat tähän eteen seisomaan. Ja jos sä haluat, että joku rukoilee sun puolesta, sulla voi olla joku rukousaihe, tai sit voi olla vaan, että sä haluat kokea tuota pyhän hengen virvoitusta, niin sä voit tulla myös eteen rukoiltavaksi. Ja olitpa sä täällä edessä tai olit sä siellä penkissä, niin Herra voi koskettaa sua ja täyttää sua. Saanko mä pyytää sovellusta tänne meitä johtamaan yhteiseen ylistykseen sen jälkeen, kun ollaan rukoiltu? Jesua repa taramassaide. Herra, kiitos siitä, että me saadaan käydä yhdessä, Herra, kohtaamaan sinua ja Herra odottamaan, että sinä, Herra, täytät meitä tänä iltana sinun pyhällä hengelläsi. Jeesus, kiitos siitä, että sinä haluat antaa tänään syntejä anteeksi. Kiitos siitä, että haluat tänä iltana, Herra, uudesti synnyttää ylhäältä jonkun ensimmäistä kertaa. Jeesus, haluat jonkun ottaa takaisin luoksesi pitkästä aikaa uudelleen. Haluat uudistaa matkaliito, Herra, joidenkin kanssa. Ja kiitos siitä, että haluat, Herra, täyttää meitä hengelläsi. Herra, kiitos siitä, että sinun henkesi on elämän henkäys. Tänäänkin, Herra, saamme hengittää sinun, Herra, henkeäsi. Herra, sinun antamaa, Herra, henkäystäsi meidän sisimpämme kautta. Herra, me olemme yhtä sinun henkesi kanssa, Herra, yhtä taivaan kanssa, kun olemme uudesti syntyneet ylhäältä ja saaneet sinun henkesi, Herra, meidän sisimpäämme. Kiitos siitä, että saamme olla pyhän hengen temppeleitä ja saamme kohdata, Herra, päivittäin sinua siellä, missä olemme. Jeesus, saamme hengittää, Herra, taivasta. Auta meitä, Herra, ymmärtämään, että me hengittäisi tätä aikaa, vaan Herra, ymmärrämme, että pysymme hengellisesti elossa vain hengittämällä, Jeesus, sinua. Herra, päivittäin, Herra, hetkittäin. Kiitos, Herra, siitä, että sinä olet pyhän hengen polttava tuli ja haluat tänäänkin polttaa kuonaa meidän elämästämme. Jeesus, kiitos siitä, että osoitat, Herra, todeksi synnin. Osoitat, Herra, todeksi asiat, joista meidän tulisi tehdä parannusta, joka on aina elämäksi, Herra. Herra, sinä paljastat meissä olevan synnin sen vuoksi, että ei olisi mitään, Herra, mikä eroittaa meidät sinusta. Sen takia, Herra, me tiedämme, että jos Pyhä Henki paljastaa meissä vääriä asioita, se on sinun rakkautesi kutsu, Herra, sinua lähelle. Ja Herra, kiitos siitä, että Pyhä Henki on elävän veden lähde, joka pulppuaa meidän sisimpäämme. Herra, sitä ihanaa yhteyttä, jonka kautta haluat antaa rakkauttasi, läsnäoloasi, Herra, armoasi, Herra, kaikkea sitä, joka saa, Herra, elämään meissä kuolleetkin asiat. Herra, anna henkesi tänään tulvia, Herra, taivaasta sisimpäämme niin, että saamme täyttyä pyhällä hengellä, Jeesus, niin, että kuolleetkin asiat heräävät ja, Herra, ihmiset uskovat, jotka ovat eläneet erämaassa, saavat kokea, Herra, virvoituksen aikoja. Tule, Pyhä Henki, ja kosketa, Herra, meitä tavalla ja toisella. Farterelema saidele pataare. Herra, kiitos siitä, että, Herra, voitelet rukouspalvelijat, Jeesus.
sinun Herra rakkaudellasi, armollasi, pyhyydelläsi, hengen täyteydellä, Herra kaikilla armolahjoilla, niin että Herra saavat toimia, Herra, sinun välikappaleena, Herra. Kiitos siitä, että kohtaat Jeesus jokaista, Herra, siellä missä hän on. Kohtaat sinne kotikatsomoihin, kohtaat Herra sinne penkkiin, kohtaat Herra täällä esirukouspalvelussa. Jeesus, kiitos siitä, että tänäänkin saamme virvoittua yhteisestä uskosta. Jeesus, jää siunaamaan tämä loppurukous. Jeesus, sinun pyhässä nimessäsi. Aamen.